No niin, Jossi, millä on ollut? Ihan hyvillä mielellä. Että voitto takana, niin lähdetään hakemaan viikon kolmatta voittoa. Hyvillä fiiliksillä. Että eilisen taistelun jälkeen ja voitto vielä siitä, niin kiva lähteä Ouluun. No ei sen kummempia. Eikä se aika samalla kaavalla mene kuin tuolla junnoinkin puolella. Että hotelliin ja sitten vähän aamujäätä ja pelillä. Kenes kanssa tänään nukut? En tiedä vielä. En tiedä vielä? Sen näkee sitten illalla. Ei ole mitään aavistustakaan. Ei. Olisiko jotain toiveita? Eiköhän se joku toinen junnu ole kuitenkin. Varmaan Ahosen kanssa nyt tällä kertaa. Tällä kertaa? Tällä kertaa. Eli ensimmäinen... sä tiedät vielä, että minkälainen huonekaveri sulta siellä on? En tiedä. Ensimmäinen yöreissu, niin Ahosen kanssa todennäköisesti. En tiedä vielä. Varmaan vähän tuolle Kiljuselle tällä viikolla sanoin. Katsotaan nyt, että tuleeko vai eikö tule. Kiljusen kanssa varmaan. No mitä sä luulet, minkälainen huonekaveri toi, mahtaa tuo Kilju olla? Kyllä se on ihan hyvä. Mä luulen. No en kyllä, että jännityksellä odotetaan, että eka yöreissu. Onko toiveita? No tietenkin Nenosen kanssa, mutta se ei välttämättä lähde reissuun, niin katsotaan. Ei ole väliä, kaikki on tosi kivoja kavereita. Mitä sulla menee aikabussissa? Varmaan kattelin sarjoja tai jotain, mä tiedän. Kattelin vähän sarjoja ja makoilen tuolla. En hirveästi yritä minimoida tuon energiankulutuksen. Korttia lätkitään tuossa nyt varmaan 7 tuntia putkeen. Siinä se menee varmaan tää päivä. Kenen kanssa lätkitte korttia? No siinä on Kiljusta ja Lebedeffia ainakin ja sitten pari ulkkaria. Et katsotaan, koitetaan saada nyt hyvä ryhmä tuohon. Saadaan pelit käyntiin. Mitä te pelaatte? Snarplesia. Snarplesia? Okei. Okay. Ketä ulkkareita tuossa teidän ryhmässä on? No siinä on Joli ja Tretten sinun ollut ainakin alkukaudesta. Minkälaisia pelimiehiä he on? No ihan ok, mutta vähän suomalaisena pystytään heitä käyttelemään sinne kuitenkin aina. Että siellä välillä on helpot rahat tiedossa. Niin pystyy fuulaan vähän, kun puhuu suomea. Niin, suomea puhutaan siinä aina välillä. Sitten. Kyllä. No katsotaan, hyppääkö korttirinkin vai onko Netflixiä ja äänikirjoja. Että en vielä osaa sanoa. Eli sä et ole vielä ollut siinä ringissä oikein mukana? Että... Mä oon siinä kattelun vierestä vähän, mutta yleensä on kyllä ollut, mutta katsotaan nyt, että vähän eka pitempi reissu, niin mitä tehdään. Eli sä oot tehnyt semmoista pohjatyötä, että pystyt vähän tarkkailemaan noiden muiden korttistrategioita ja nyt sit pääsee iskemään. Siis nimenomaan mä oon tehnyt just sitä takapiruna kattelu, että minkälaiset pelikirjat on kavereilla ja nyt on sitten ehkä mahdollisuus iski. Hieno peli taas eilen. Miltä tuntui pelata? Hieno peli, hieno taisteluvoitto ja näytettiin taas, että kuisit ketä ollaan. Ja koti ylös antoi tuen silloin, kun tarvittiin. Niin hieno oli pelata. Nyt sitten Ouluun. Mitä sieltä odotat? Lähdetään haastaa Oulu miljoona miehiä ja yritetään lyö kapuloita rattaisiin. Ja katsotaan sitten pelin jälkeen, mihin riittää. Tosi kova matsi tulee. Niillä on hyvä nippu ja lähdetään tekemään parhaamme, että otetaan 3 pinnaa Hämeenlinnaan. Itseluottamus on varmaan korkealla, kun 4 vuotta on takana. Joo, kyllä. Luulisin, että vuosi pärjätään, mutta mennäänkin vaan vuorokausi.